Se on morjes kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä tuun näyttää teille 5 mun tämänhetkistä lempparitemppua. Jos te ette vielä itse osaa näitä samoja temppuja, niin tämän videon jälkeen te voitte lähteä treenailemaan niitä. Ensimmäinen temppu näyttää tältä. With a sound, made the beats go bang. Where you see me in the town, made the speakers go numb till they bust. Getting the party crushed, people moving around like they're Russian. Tunes in the make, yeah, I'm on it. I'm living in the beat like my house is a drum kit. It's all about hip hop, you know, cause we made pop lots more popular. The same game every day. Siinä oli ensimmäinen temppu, 360 toe bounce. Aluksi aika vaikea temppu, mutta sit kun tän oppii, niin tää on tosi rento tehdä. Ehdottomasti mun yksi suosikeista. Today is the day, don't hesitate. Just gotta make that move to wherever you gotta go to gain that strength at length. I give that to you and whoever gon' need it, just believe it and you shall receive it. You heard? You gotta take it out that moment, let it take you away. You gotta make it last that moment, let it take you away. You gotta take it out that moment, let it take you away. You gotta make it last that moment, let it take you away. The moment is yours, go ahead and open the door. The time is now, we gon' paint the town red and gold. Feels so incredible, head to toe. Toi tupla ATV on kyllä tosi makean näköinen temppu, sit kun sen saa onnistuu. Totta kai aluksi kannattaa treenata yksi ATV ennen kuin lähtee treenaamaan tota. Tää ilmaelastiko on enemmänkin semmonen street-footis-temppu, mutta totta kai jos sä oot tarpeeksi kova äijä tai mimmi, niin sä voit käyttää tätä myös perusfudiskentällä. Let me flip this script. I feel privileged for all who can witness this. I am close to divine. Know the moment is mine, need an omen or sign. Oxbridge, providing a back sound to all the squares that ask around. We getting it. My skills pay me. Trying to get a million, baby, within the doubt. Rabona vaan näyttää aina hyvältä. Ei se oikein muut voi sanoa. Mun täytyy myöntää, että mä en tiedä, että onko tällä tempulla omaa nimeä. Jos on ja sä tiedät sen, niin laita tonne kommentteihin. Se oli jo toinen kerta. Yeah, one time just to help me believe, and one chance just to help me achieve. One dream, one life, you and me, one love, I won't leave though. You get the best of me sometimes, like my ego. You got me picturing myself in a tux. You got me thinking like nothing's too much. That's why I do nice stuff, and our future I trust. Ironic, the old me thinks this new guy sucks. That's crazy. Tosi yksinkertainen flick-appi, ei oo kauhean vaikea oppia, mut sit ton avulla pystyy tekemään kaikkia muita siistejä temppuja. Tää oli tässä, mut nyt mä haluan, että sä lähdet treenailemaan näitä samoja temppuja. Jos tykkäsit tästä videosta, niin laita peukkuu, heitä alas kommenttia, tilaa kanava, jos et oo vielä tilannut. Me nähdään ensi videossa, moro!